kiinnostuin tästä koulutuksesta oikeastaan sen takia, että minun mielestä tässä käsiteltiin hyvin sellaisia meidän alalle ja oikeastaan koko yhteiskunnankin kannalta niin kuin hyvin tärkeitä aiheita. Ja minun mielestä me ei saada niin kuin tämmöisiä aiheita missään tapauksessa niin kuin unohtaa. Eli, eli just kestävä kehitys ja kehittyminen niin kuin yrityksenä ja oman työn kehittäminen näiden teemojen kautta on niin kuin, ja esimerkiksi myös digitalisaation kehittyminen ja kaikki tämmöinen. Meidän työ on tosi isossa murroksessa koko ajan ja koko ajan pitää sopeutua siihen muutokseen ja pysyä siinä aallon harjalla ja osata kertoa myös meidän asiakkaille, että minkä takia asioita tehdään. Ei pelkästään, että nyt tämmöinen uusi juttu on tullut ja tämä pitää sen takia tehdä, vaan mä koen todella tärkeäksi sen, että me pystytään sekä itsellemme että työkavereillemme että myös asiakkaille perustelemaan hyvin selkeästi ja läpinäkyvästi, että minkä takia tietyt asiat muuttuu tietyllä tavalla, minkä takia on tärkeää ottaa esimerkiksi erilaiset kestävän kehityksen asiat huomioon, minkä takia on tärkeää kehittyä yrityksenä ja minkä takia on tärkeää kehittää sitä omaa yritystä sekä meidän omaa toimintaa. Näistä koulutuksista koen, että kaikkein suurin hyöty oli siinä, että pääsi jakamaan ajatuksia ympäri Suomen olevien kollegoiden kanssa. Se oli mun mielestä semmoinen fasilitoitu keskustelu oli minun mielestä ehkä semmoinen paras asia näistä. Ja pidin kyllä myös niistä alustuksista. Ne oli napakoita ja minusta hyvin selkeästi toteutettuja. Että semmoisia, ne oli visuaalisesti hyviä ja ne oli myöskin sitten sisällöllisesti hyviä. Että ne kyllä katsoi mielellään ja pysyi hyvin hereillä, mutta silti se, voisiko sanoa, että jopa vertaistuki ja sellainen ajatusten vaihto toisten kollegoiden kanssa, niin se oli itselle kyllä ehkä se kaikkein merkittävin asia. Eli tästä koulutuksesta jäi positiivisia asioita paljonkin mieleen. Esimerkiksi kaikki semmoiset ihan käytännön vinkit, mitä jaettiin joko kollegoiden kesken tai sitten ihan täältä koulutuksesta. Ja sitten myöskin sellaiset asiat, että mitä on itse tehnyt omassa työssään, jotain pientä palasta, niin hyvin tämän koulutuksen kautta oppi linkittämään sen semmoiseen suurempaan kokonaisuuteen, että mihin kaikkeen asiaan se minunkin tekeminen sitten vaikuttaa. Ja se on kyllä semmoinen aika tärkeä osa sitten, mistä minä tykkäsin tässä koulutuksessa kyllä, että siinä otettiin hyvin huomioon hyvin monenlaisia asioita. Ehkä se sellainen, mitä itse tuli semmoinen kaipuu tavallaan tämän koulutuksen myötä myös siihen, että semmoista valtakunnallista ihan keskustelua olisi enempi, niin semmoiselle toivoisin ehkä jatkossa myös lisää aikaa. Tähän koulutukseen liittyen ensinnäkin voisin sanoa, että kiitos siitä, että se oli helposti saavutettavissa ja hyvin kerrottu, että mistä ne löytyy ja milloin näitä on ja hyvin kalenteroitu ajoissa ja hyvin suunniteltu tämä kokonaisuus mielestäni. Ja kyllä minä oikeastaan olen tosiaan sitä mieltä, että kannattaa kouluttautua, kannattaa hankkia sitä tietoa ihan sen takia, että se oma työhyvinvointi ja motivaatio lisääntyy siinä.